Liigan lehdistötilaisuuden aika. Ilves HPK tänään 2-3 voittolaukauskilpailun jälkeen. Paikalla päävalmentaja Ilveksen puolta Jouko Myrrä ja Jarno Pikkarainen HPK:sta. Aloitetaan vierailijoista. Voitto, mitkä on päällimmäiset fiilikset siitä? No kyllä, tosi tyytyväisiä voittoa saadaan olla. Että kova peli meille tänään. Ja ensimmäinen erä, niin oltiin ehkä vähän passiivisia meidän puolustamisessa. Ilves pääsi helposti alueelle ja jouduttiin väsyneenä hyökkää. Ja sitten ei tullut oikein hyökkäyspeliä mitään, mutta toinen ja kolmas erä, niin vähän aktivoittiin ja saatiin myös sitten omaa otetta sinne. Kyllä Ilves oli enemmän tänään kiekossa, me taisteltiin sitkeästi ja käsittiin alivoimat hyvin. Ja sitten myös semmoinen kärsivällisyys taas kerran, niin piti hyvin meillä. Että. No eilen teillä oli kova peli tuossa ja tänään sitten heti perään uusi, niin näkyykö, että oliko pojat vielä virkeinä tänään? No jos eka erää katsotaan, niin voisi ajatella, että ei, mutta kyllä me jaksettiin hyvin pelata sitten kuitenkin. Ja tuo toinen ja kolmas erä, niin varmasti kovilla oltiin, mutta ne ei se näkynyt. No seuraavaksi on sitten ensi keskiviikkona edessä sportmatsi, mitä sitä kohti mennään? No sinne on aikaa, että nyt tietenkin tämä on taas 3 pelin viikko meille ja paljon matkustamisia ja kaikkea ollut tässä vähälle aikaa, niin nyt palautellaan hyvin ja huilallaan huominen ja sitten ruvetaan katselemaan. Ilveksen puolta Jouko Myrrä, mitkä on sinun päällimmäiset ajatukset tästä niukasta tappiosta? Eka tietysti onnittelut HPK:lle, voitti ottelun ja ensimmäinen erä oli ok tai ainakin niin kuin melko hyvää kiekkoa meiltä. Toinen erä vähän lopahti se meidän ote ja varmaan tietysti HPK aktivoitti pelaamistaan niin kuin kollega tuossa sanoi ja tehtiin kyllä aika isot virheet ja sitten tietysti kun erikoistilanteissa varsinkin ylivoimalla ei pysty pistämään kiekkoa verkkoon, niin sitten lopputulema oli tältä päivältä, että kyllä tuolla hiljainen ja pettynyt joukkue ja valmennustiimi oli pelin jälkeen. Siinä pelin mittaan tuli joitain kolhujakin, kuinka paljon ne vaikeutti Ilveksen tämän päivän ottelua? Ei kolhut vaikeuta mitään, ne sisunnuttaa ja jos joku putoo hetkeksi pois, niin joku pääsee vähän enemmän pelaamaan. Seuraava liigamatsi on edessä vasta ensi viikon viikonloppuna, mutta se on CHL välissä. Miten tuohon otteluun lähdetään valmistautumaan? No me huilataan tämä sunnuntai tässä nyt huominen ja sitten maanantaina jatketaan harjoittelua. Onko medialla vielä jotain kysyttävää? Ei ole. Kiitoksia.